Vår Herres Jesu Kristi nåd, Guds Faders kärlek och den helige Andes delaktighet vare med er. Isän Jumalan rakkaus ja Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän kanssanne. Det sägs ju att modersmålet är trons språk. Sanotaan, että äidinkieli on uskon kieli. Så nu kan det bli lite spännande. Mutta nyt voi tulla vähän jännittävää. Jag har ju finska som modersmål. Minullahan on suomen kieli on äidinkielenä. Men jag jobbar ju nästan helt och hållet på svenska. Mutta työskentelen melkein täysin ruotsiksi. Så det här att predika på svenska så är inte så främmande. Joten ruotsiksi saarnaaminen ei ole minulle vierasta. Men att stå här i Kalajoki och göra det så känns lite konstigt. Mutta se, että seison täällä Kalajoella ja teen sitä, niin tuntuu ihmeelliseltä. Vi får fortsätta i Jesu namn och i bönens ande. Ja saamme jatkaa Jeesuksen nimessä ja rukouksen hengessä. Temat för den här stunden var ju, som vi hörde, Ja kuten kuulimme, niin tämän hetken aiheena on: Han älskar dig och längtar efter dig. Hän rakastaa sinua ja kaipaa sinua. Det handlar alltså om Guds kärlek och nåd. On siis kyse Jumalan rakkaudesta ja armosta. Jag tänkte läsa från Lukas evangeliets 12 kapitel. Ajattelin lukea Luukkaan evankeliumin 12. luvusta. En för oss mycket bekant text Tämä on meille tuttu teksti. från den 22 versen framåt. Jakeesta 22 eteenpäin. Sedan sade Jesus till sina lärjungar: Därför säger jag er, gör er inte bekymmer för ert liv, vad ni ska äta, eller för er kropp, vad ni ska klä er med. Livet är mer än maten och kroppen mer än kläderna. Ge akt på korparna, de sår inte och skördar inte, de har inte förrådsrum eller loge, och ändå föder Gud dem. Hur mycket mer värda är inte ni än fåglarna? Vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Om ni inte ens förmår så lite, varför bekymrar ni er då för allt det andra? Ge akt på liljorna, hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Men jag säger er att inte ens Salomo i all sin prakt var klädd som en av dem. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset som idag står ute på marken och imorgon kastas i ugnen, hur mycket mer skall han då inte klä er? Så lite tro ni har. Fråga inte efter vad ni ska äta och dricka, och var inte oroliga. Efter allt detta jagar hedningarna i världen, men er fader vet att ni behöver det. Nej, sök hans rike, så skall ni få detta också. Var inte rädd, du lilla jord, ty er fader har beslutat att ge er riket. Sälj vad ni äger och ge gåvor. Skaffa er en börs som inte slits ut, en outtömlig skatt i himlen, dit ingen tjuv når och där ingen mal förstör. Ty där er skatt är, där kommer också ert hjärta att vara. Jeesus sanoi opetuslapsilleen: Sen tähden minä sanon teille, älkää kantako huolta hengestänne, siitä mitä söisitte, älkää ruumiistanne, siitä millä sen vaatettaisitte. Onhan henki enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet. Katsokaa korppeja, eivät ne kylvä eivätkä leikkaa, ei niillä ole vajaa eikä varastoa, ja silti Jumala ruokkii ne. Kuinka paljon arvokkaampia te olettekaan kuin linnut? Kuka teistä voisi murehtimalla lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa? Jos siis näinkään vähäinen asia ei ole teidän vallassanne, mitä te muusta huolehditte? Katsokaa kukkia, kuinka ne nousevat maasta. Eivät ne näe vaivaa eivätkä kehrää. Minä sanon teille, ei edes Salomo kaikessa loistossaan ollut niin vaatetettu kuin mikä tahansa niistä. Kun Jumala tuolla tavoin pukee ruohon, joka tänään kasvaa kedolla
ja huomenna joutuu uuniin, niin paljon enemmän hän teistä huolehtii, te vähäuskoiset. Älkää siis murehtiko, mitä söisitte tai joisitte. Älkää sitä etsikö. Tätä kaikkea maailman ihmiset tavoittelevat. Teidän isänne tietää kyllä, että te sitä tarvitsette. Etsikää hänen valtakuntaansa, niin te saatte myös kaiken tämän. Älä pelkää, pieni laumani. Teidän isänne on päättänyt antaa teille valtakunnan. Myykää mitä teillä on ja antakaa köyhille. Hankkikaa kukkarot, jotka eivät tyhjene. Kootkaa taivaisiin aarre, joka ei ehdy. Siellä ei varas pääse siihen käsiksi, eikä koiteet tuhojaan. Missä on aarteenne, siellä on myös sydämenne. Gud älskar dig och längtar efter dig. Jumala etsii sinua ja rakastaa sinua ja kaipaa sinua. Oavsett var vi befinner oss i våra liv. Missä me sijaitsemmekaan elämässämme. Oavsett vilka felsteg vi har tagit. Ja riippumatta mitä vääriä askeleita olemme ottaneet. Eller vilka problem vi just nu har. Tai mitä ongelmia meillä juuri nyt on. Så älskar Gud oss. Niin Jumala rakastaa meitä silti. Och han längtar alltid efter oss. Ja hän kaipaa aina meitä. I Bibeln finns det många berättelser som visar på Guds längtan efter oss. Raamatussa on monia kertomuksia, jotka osoittavat Jumalan kaipuun meitä kohtaan. En av de mest kända Yksi tutuimmista. är ju liknelsen om den förlorade sonen. Se on vertaus tästä tuhlaajapojasta. En far som varje dag står och spanar efter sin förlorade son. Isä, joka päivä käy katsomassa oman tämän kadonneen poikansa perään. Längtande efter hans återkomst. Ja kaipaa hänen takaisin tulemistaan. När sonen till slut bestämmer sig för att återvända hem, Ja kun poika lopuksi päättää palata kotiin, är fadern redan där. niin isä on jo siellä. Redo att omfamna honom, Ja hän on valmis ottamaan hänet syliinsä att förlåta honom ja antamaan hänelle anteeksi och att fira hans återkomst. ja juhlimaan hänen paluutaan. Det är ju en mycket känd bild av Guds kärlek till oss. Ja tämä on tuttu kuvaus meille Jumalan rakkaudesta meitä kohtaan. Men det är en påminnelse som vi behöver varje dag. Mutta se on muistutus, jota tarvitsemme joka päivä. Vi är aldrig för långt borta för att kunna återvända till Gud. Emme ole koskaan niin kaukana, ettemme voisi palata Jumalan tykö. Till hans kärlek och nåd. Hänen rakkauteensa ja armoonsa. Då jag tänker på fadern som väntar på sonen, Kun ajattelen isää, joka kaipaa tätä poikaa, så känns det nästan som att han var nästan som vi då vi var barn. ja ajattelen, että hän oli vähän niin kuin me olimme lapsena. Om man väntar på något främmande, Kun odottaa vieraita, ofta var det kusiner eller andra släktingar, ja serkkuja tai muita ystäviä, sukulaisia, så stod man ju vid fönstret och tittade på bilar som kom. ja sitä istuttiin ikkunalla ja katsottiin autoja, jotka tulivat. Och glädjen var stor då man kände igen bilen. Ja ilo oli suuri, kun tunnisti auton. Så tror jag att fadern ser på oss då han väntar på oss. Uskon, että näin myös isäkin tuntee, kun hän katsoo ja odottaa meitä. Redan i Gamla testamentet Jo vanhassa testamentissa så hittar vi motsvarande texter. siis löydämme sieltä jo vastaavia tekstejä. I Jesaja 49, Jesaja 49, i verserna 15 och 16 så läser vi. Kan en kvinna glömma sitt barn så att hon inte har förbarmande med sin livsfrukt? Och om hon än kunde glömma, så ska jag dock inte glömma dig. Se, i mina händer har jag upptecknat dig, dina murar står alltid inför mig. Unohtaako äiti rintalapsensa? Unohtaisiko hoivata kohtunsa hedelmää? Vaikka hän unohtaisikin, minä en sinua unohda. Käsieni ihoon minä olen sinut piirtänyt.
Ja niin sinun muurisi ovat aina silmieni edessä. Även här finns en fin bild av Guds oförglömliga kärlek. Myöskin tässä on kaunis kuva Jumalan katoamattomasta rakkaudesta. Hans trohet och hans längtan efter oss. Hänen uskollisuudesta ja kaipuusta meitä kohtaan. Gud har oss inskrivna i sina händer. Jumala on meidät kirjoitettuna käsiinsä. Vi är aldrig glömda eller övergivna. Emme ole koskaan unohdettuja tai hyljättyjä. Han har oss inskrivna i sina händer. Me olemme kirjoitettuna hänen käsiinsä. Ibland ser man då folk har någonting viktigt som de behöver komma ihåg. Joskus näkee, että ihmisillä, kun on jotain tärkeää, mitä pitää muistaa, Så tar man en penna och ritar på armen eller på handen någonstans. niin otetaan kynä ja piirretään tai kirjoitetaan se johonkin käteen. Att man har det som ett minneslapp. Se on niin kuin muistilappuna. Jag tror att vår Gud, han behöver inte några minneslappar. Uskon, että Jumalamme ei tarvitse muistilappuja. Men du och jag, Mutta sinä ja minä, vi är så viktiga att han har skrivit oss i sina händer. mutta me olemme niin tärkeitä, että hän on kirjoittanut meidän nimemme hänen käsiinsä. Vad innebär det att Gud längtar efter oss? Ja mitä se tarkoittaa, että Jumala kaipaa meitä? För det första måste vi ju konstatera att Gud är verklig. Aluksi meidän tulee todeta, että Jumala on todellinen, Att han finns. että hän on, Och att vi alltid kan komma till honom. ja että me aina voimme tulla hänen tykönsä. Kan komma med våra bekymmer, Voimme tulla huoliemme kanssa, våra sorger surujemme kanssa och våra synder. ja syntiemme kanssa. Han är alltid redo att lyssna, Ja hän on aina valmis kuuntelemaan, att trösta lohduttamaan och att förlåta. ja antamaan anteeksi. Och att vi aldrig behöver vara rädda för att närma oss Gud. Eikä meidän koskaan tarvitse pelätä lähestyä Jumalaa, För han väntar på oss med öppna armar. sillä hän odottaa meitä avoimin käsin. Han har en dröm och en längtan för ditt liv. Hänellä on unelma ja kaipuu sinun elämällesi. Han längtar efter dig. Hän kaipaa sinua. Han längtar efter att få ge dig det som bara han kan ge dig. Ja hän kaipaa, että saa antaa sinulle sen, minkä vain hän voi antaa. Och han längtar att få lära känna honom Ja hän kaipaa, että sinä saisit oppia tuntemaan hänet. som far, skapare, frälsare och kung. Isänä, vapahtajana ja pelastajana ja kuninkaana. Men är vår Gud då långt borta? Onko Jumalamme kaukana meistä? Är han svår att förstå? Onko häntä vaikea ymmärtää? Är han besviken på dig? Onko hän pettynyt sinuun? Nej. Ei. Jesus kom ju för att berätta vem Gud är. Jeesus tuli kertomaan, kuka Jumala on. Och Jesus kom för att öppna vägen hem. Ja Jeesus tuli avaamaan tien kotiin. Och Jesus säger att Gud är som en god far. Ja Jeesus sanoi, että Jumala on niin kuin hyvä isä. Och att han längtar och väntar på att du ska komma hem igen. Että hän kaipaa, että sinä tulisit takaisin kotiin. Och Jesus gör allt för att du ska hitta hem. Ja Jeesus tekee kaiken, että sinä löytäisit kotiin. Ni kan kalla Gud för Abba, fader, Voitte kutsua Jumalaa Abbaksi, isäksi, när ni talar till honom, sa Jesus. kun puhutte hänelle, niin kuin Jeesus sanoi. Att lära känna Gud Se, että oppii tuntemaan Jumalan, är att komma hem till en varm och kärleksfull famn. se on niin kuin tulisi takaisin kotiin lämpimään syliin. Vi är älskade och värdefulla. Olemme rakastettuja ja arvokkaita I en värld maailmassa, där vi ganska ofta jossa me usein, kan känna oss osynliga eller oviktiga. jossa voimme tuntea olevamme näkymättömiä tai mitättömiä, Påminner Guds längtan efter oss niin Jumalan kaipuu meitä kohtaan muistuttaa om vårt oändliga värde i hans ögon.
meidän ikuisesta arvosta hänen silmissään. Vi är skapade som Guds avbild Meidät on luotu Jumalan kuvaksi och vi är älskade precis sådana som vi är. ja olemme rakastettuja juuri sellaisina kuin me olemme. Gud har skapat hela universum. Jumala on luonut koko universumin. Då vi på sommaren ser på naturen, Kun kesällä katsomme luontoa, allt det som kommer upp efter vintern och börjar blomma och växa. kaikki se mikä herää henkiin ja alkaa kukkimaan talven jälkeen. Eller om vi tänker på livet och allt det som vi har varit med om. Tai jos ajattelemme elämää ja kaikkea sitä, mitä olemme saaneet kokea, Så går det inte att förstå riktigt att förstå hur stor Gud är. niin on kuitenkin vaikea ymmärtää, kuinka suuri Jumala on Och hur små vi människor är i jämförelse. ja kuinka pieniä me ihmiset olemme siihen verrattuna. Lätt tänker man att vad kan jag ge åt till Gud, till en så stor Gud. Ja helposti ajattelee, että mitä minä voisin antaa niin suurelle Jumalalle. Men ändå säger Bibeln tydligt att Gud älskar just dig. Mutta kuitenkin Raamattu sanoo selvästi, että Jumala rakastaa juuri sinua. Och att han har lovat att lyssna till dig. Ja hän on luvannut kuunnella sinua. Det är ett ofattbart stort löfte. Ja se on käsittämättömän suuri lupaus. Till och med hårstråna på ditt huvud är räknade, säger Jesus. Jeesus sanoi, että jopa hiuskarvat sinun pääsi päällä ovat lasketut. Så väl känner Gud dig. Niin hyvin Jumala sinut tuntee. Med en evig kärlek har jag älskat dig, säger han. Hän sanoo, että ikuisella rakkaudella minä olen sinua rakastanut. Att Gud längtar efter oss. Se, että Jumala kaipaa meitä, Och så det ger oss hopp och styrka i våra liv. se antaa meille toivoa ja voimaa meidän elämäämme. Jag hoppas att du vågar lita på. Ja toivon, että uskallat luottaa siihen, Också då du möter svårigheter och utmaningar. kun kohtaat vaikeuksia ja haasteita. Och att du då kan uppleva att du inte är ensam. Ja voit silloin kokea, että et ole yksin. Gud går med dig genom varje storm Jumala kulkee sinun kanssasi läpi jokaisen myrskyn och varje mörker. ja jokaisen pimeyden. Gud är vår styrka och vår frälsning. Jumala on meidän väkevyytemme ja meidän pelastuksemme. Då vi talar om storm och mörker, Kun puhumme myrskyistä ja pimeydestä, så måste vi konstatera att vi människor har ett mycket allvarligt problem. niin meidän täytyy todeta, että meillä ihmisillä on vakava ongelma. Vi har ondska i oss. Meissä asuu pahuus. Det kanske inte känns av riktigt alla dagar så tydligt, Se ei ehkä tunnu kaikkina päivinä niin selvästi, men den finns där och den hindrar oss. mutta se on siellä ja se estää meitä. Vår ondska Meidän pahuutemme och vår synd ja meidän syntimme. blir en mur mellan Gud och oss. Sitten tulee muuri meidän ja Jumalan väliin. Och utan hans hjälp är vi förlorade. Ja ilman hänen apuaan olemme kadotetut. Men Gud älskade oss. Mutta Jumala rakasti meitä. Han älskar dig Hän rakasti sinua. och han är beredd att betala vilket pris som helst Ja hän oli valmis maksamaan minkä tahansa hinnan för att öppna vägen hem igen för dig. avatakseen sinulle jälleen tien kotiin. Det var det Jesus gjorde. Ja sen Jeesus teki. Han gav sitt liv för att du och jag ska kunna komma hem igen. Hän antoi henkensä, jotta sinä ja minä saisimme palata kotiin. I Jesu namn får du tro dina synder förlåtna. Jeesuksen nimessä saat uskoa syntisi anteeksi. När Jesus dog och uppstod, Kun Jeesus kuoli ja nousi ylös kuolleista, så hände det något verkligt och konkret med vår värld. niin tapahtui jotakin todellista ja konkreettista maailmassamme. Guds kärlek och längtan blev
blev verklig och tydlig. Jumalan kaipuu ja rakkaus tuli todelliseksi. Universum förvandlades i grunden. Universumi muuttui aivan perustuksissaan. Jesus öppnade en väg mellan himmel och jord. Jeesus avasi tien taivaan ja maan välille. Ingenting behöver längre stå mellan oss och Gud. Minkään ei tarvitse enää olla meidän ja Jumalan välissä. Du och jag kan komma hem till Fadern igen. Ja sinä ja minä saamme tulla jälleen Isän kotiin. Gud vill rädda varje människa. Jumala haluaa pelastaa jokaisen ihmisen. Jesus kom för din skull Jeesus tuli sinun tähtesi. och vägen hem är öppen igen. Ja tie on jälleen auki kotiin. Jesus lovar att den som kommer till honom ska han aldrig visa bort. Ja Jeesus on luvannut, että se, joka tulee hänen tykönsä, niin häntä hän ei koskaan osoita pois. Och den som söker efter Gud kommer att finna honom. Ja se, joka etsii Jumalaa, löytää hänet. När ni åkallar mig och ber till mig skall jag lyssna på er, säger han. Kun te kutsutte minua ja rukoilette minua, minä kuulen teitä, sanoo hän. När ni söker mig skall ni finna mig. Ja kun te etsitte minua, te löydätte minut. Ja, om ni helhjärtat söker efter mig ska jag låta er finna mig, säger Herre. Ja kun te koko sydämestänne etsitte minua, niin te löydätte minut, sanoo Herra. Det att Gud längtar efter oss Se, että Jumala kaipaa meitä, betyder att han längtar efter att få ha dig som medarbetare. se tarkoittaa myös sitä, että hän kaipaa sinua, että olet hänen kanssatyöntekijänsä. Han vill att du lever ut din tro Hän haluaa, että elät uskosi, tillsammans med andra. elät sen todeksi toisten kanssa. Att du kommer till kyrkan, Että tulet kirkkoon, till sommarmöte. kesäseuroihin. Men inte bara då, utan du lever med honom även i vardagen. Mutta ei vain sitä, vaan että elät myös hänen kanssaan arjessa. Kära vän, Rakas ystävä, speciellt ni som är unga, erityisesti jotka olette nuoria. sök dig till andra kristna. Hakeutukaa toisten kristittyjen yhteyteen. Läs Bibeln tillsammans Lukekaa Raamattua yhdessä och be tillsammans. ja rukoilkaa yhdessä. Upptäck vad livet med Gud kan få innebära för dig. Ja huomatkaa, mitä tämä elämä Jumalan kanssa voi sinulle tarkoittaa. För Gud har en fantastisk utmaning till dig. Sillä Jumalalla on mahtava haaste sinulle. Han har en dröm och en längtan för den här världen. Hänellä on unelma ja kaipuu tälle maailmalle. Och han vill använda just dig för att förverkliga den drömmen. Ja hän haluaa käyttää juuri sinua toteuttamaan sitä unelmaa. Vi är alla kallade att bli Jesu efterföljare. Me olemme kaikki kutsuttuja olemaan Jumalan seuraajia, Jeesuksen seuraajia. Att lära av honom Että me oppisimme hänestä och inspireras av honom. ja inspiroidumme hänestä Göra som han gjorde. ja tekisimme niin kuin hän teki. Befria alla som är bundna Vapauttaisimme kaikki sidotut och stå upp för de svaga. ja puolustaisimme heikkoja. Be för de sjuka och driva ut ondska. Ja rukoilemme sairaiden puolesta ja ajamme ulos pahuutta. Det här är nästan omöjligt att förstå. Ja tämä on melkein niin kuin käsittämätöntä meille ymmärtää. Gud, som är allsmäktig, Jumala, joka on kaikkivaltias, vill använda oss vanliga människor hän haluaa käyttää meitä tavallisia ihmisiä med våra brister och våra problem. meidän omien heikkouksien ja vajavaisuuksien kanssa, ongelmien kanssa. Men Gud ger oss sin ande, Mutta Jumala antaa meille henkensä, sin närvaro och sin kraft. hänen läheisyytensä ja voimansa. Samme ande som uppväckte Jesus från döden bor i er, Sama henki, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä. skriver Paulus. Näin Paavali kirjoittaa. Gud kan göra vad som helst. Jumala voi tehdä mitä tahansa. Han har kraft att förvandla de omständigheter vi möter. Hänellä on voima, että hän voi muuttaa olosuhteita, joissa me olemme. Han längtar efter att få
Visa dig att han är kung över hela skapelsen. Ja hän kaipaa, että hän saa osoittaa sinulle, että hän on koko luomakunnan kuningas. Jesus tog emot alla som kom till honom. Jeesus otti vastaan kaikki, jotka tulivat hänen tykönsä. De fick sina behov mötta. Heidän tarpeensa täytettiin. Alla behov. Kaikki tarpeet. Sjukdom, Sairaudet, ensamhet, yksinäisyys, ondska, pahuus, bundenhet. sidottut orjat. Jesus upprättade och befriade. Jeesus palautti ja korjasi ja vapautti. Vilka är de utmaningar du har i ditt liv idag? Mitä ovat ne haasteet, joita sinulla on elämässäsi tänään? Stora eller små? Suuria tai pieniä? Allt det får du bära fram till Jesus. Kaikki ne saat tuoda Jeesuksen eteen. Jesus kan förvandla allt. Jeesus voi muuttaa kaiken. Gud kallar dig idag. Jumala kutsuu sinua tänään. Han vill ge dig en utmaning. Hän haluaa antaa sinulle haasteen. Att leva som Kristi efterföljare. Että eläisit Kristuksen seuraajana. Och förvandla den här världen genom att tjäna och älska. Ja että muuttaisit tämän maailman rakastamalla ja palvelemalla. Vi får öppna våra hjärtan för Guds kärlek och nåd. Saamme avata sydämemme Jumalan rakkaudelle ja armolle. De här sommarmöten är fina tillfällen. Ja nämä kesäseurat ovat hienoja tilaisuuksia. Här får vi träffa varandra. Täällä me saamme tavata toisia. Vi får skratta och tala med varandra. Saamme nauraa ja keskustella yhdessä. Men jag hoppas och ber Mutta toivon ja rukoilen, att vi kan också öppna våra hjärtan että me voisimme avata meidän sydämemme. så att Gud kan tala oss direkt till oss. Että Jumala voisi puhua suoraan meille. Att hans helige ande kan verka i oss. Että hänen pyhä henkensä voisi vaikuttaa meissä. Öppna ditt hjärta för Guds kärlek Avaa sydämesi Jumalan rakkaudelle och hans nåd. ja hänen armolleen. Och kom ihåg Ja muista, att oavsett var du är, riippumatta siitä missä olet, vad du har gått igenom, mitä olet käynyt läpi, eller vad som tycks vara framför dig, tai mikä sinulla on edessäsi, så älskar Gud dig niin Jumala rakastaa sinua och längtar alltid efter dig. ja hän kaipaa sinua aina. Han vill ha dig hem till sig. Hän haluaa, että tulisit kotiin hänen tykönsä. Vi stiller oss i bön. Hiljennymme rukoukseen. Käre Gud, vår himmelske far. Rakas Jumala, meidän taivaallinen isämme. Vi tackar dig för att du sände oss din son Jesus Kiitämme sinua, että lähetit poikasi Jeesuksen som vår Herre och frälsare. Herraksi ja vapahtajaksemme. Tack för att hans namn får komma till dig. Kiitos, että hänen nimessään saamme tulla sinun tykösi. Och att vi får kalla dig far. Ja saamme kutsua sinua isäksi. Tack för att du alltid längtar efter oss. Kiitos, että aina kaipaat meitä. Tack för att du aldrig glömmer bort oss. Kiitos, että et koskaan meitä unohda. Tack för att du har oss inritade i dina händer. Ja kiitos, että me olemme kirjoitettuna sinun käsiisi. Och att du känner till och med alla våra hårstråna på vårt huvud. Että sinä jopa tunnet kaikki meidän hiuskarvammekin. Jag vill särskilt be för dem som känner sig ensamma. Haluamme erityisesti rukoilla heidän puolesta, jotka tuntevat olevansa yksinäisiä. De upplever att de inte har någon som älskar dem. Jotka kokevat, että ei ole ketään, joka rakastaa heitä. Visa du din kärlek Osoita sinä rakkautesi. till dem och få dem att känna att de är älskade. Osoita rakkautesi heille, että he kokisivat olevansa rakastettuja. Vi ber även för oss som har svårt kanske att visa vår kärlek. Rukoilemme myös meidän puolesta, joiden voi olla vaikea osoittaa rakkautta. Vår kärlek till dig Rakkauttamme sinua kohtaan och till varandra. ja toisillemme.
Vi tackar dig för de här sommarmöten här i Kalajoki. Kiitämme sinua näistä kesäseuroista Kalajoella Även andra sammanträden som hölls i vårt land och på andra ställen. ja myös muista seuroista ja kokoontumista, joita pidetään meidän maassamme. Tack för att vi har möjlighet att samlas. Kiitos, että me saamme kokoontua. Välsigna alla sammanträden som hålls i ditt namn. Ja siunaa kaikki tilaisuudet, jotka pidetään sinun nimessäsi. Vi ber för vår värld, Rukoilemme maailmamme puolesta. för frid och fred till världen. Rukoilemme rauhaa. Framförallt ber vi för Israel och Ukraina. Ja erityisesti rukoilemme Israelin ja Ukrainan puolesta. Vi lämnar oss själva Me jätämme itsemme och hela vår värld ja koko meidän maailmamme i dina kärleksfulla händer. sinun rakkauden täyttämiin käsiisi. I Jesu namn. Jeesuksen nimeen. Amen.